Hyvää iltaa tai oikeastaan hyvää yötä, YouTubelaiset. Juontajana minä itse. Siis puun juontajana. Perjantai-ilta ja taisi jo lauantain puolella. Vähän juontohommia tässä harrastellut tämä illan. Uusi vankkuri roikkuu perässä ja mieli on hyvinkin korkealla. Muuten paitsi, että pitkästä aikaa ostin vuntsikan tänne auton tuon sinisen se uuden auton haju. Herranen aika, että oli väkevä. Ei, mulla oli käärittävä se takaisin pussiin ja lyötävä tonne yläkaappiin. Ei, mulla rupesi niin henkeä ahistamaan. En minä tiedä, onko ne voimistaneet sitä hajua siihen vaan. Mikä se vaan ei tuntu, että hengensaanti loppuu. Tänne vähän havukuituloisia olen juontanut yhden kuorman ja yhden koivukuorman ja nyt tuon toisen havukuorman. Tääkö mulla tähän porukka, kun se on tuossa tuo iso mäntyni. Ilma on kyllä 3 astetta oli pakkasta, aivan kirkas tähti taivas. Pikkus oli revontulija tuossa suolla, kun olin kuormaa tekemässä. Piti ottaa ihan instastori siitä. Pikku kuva. Tai 2 kuvaa. Minkä näköinen tässä on niinku tilaa? Pitääkö tähän panna tuota lääriä joutuu laittamaan. Siinä on pikkuinen tuommoinen svakkakohta. Laitetaan, niin ei tuota tuu silmälleen tämä pino. Kapuloita pois, niin kuin Sabrinalla on. Oli melko raju musiikkivideo silloin. Oli kyllä 80-luvun lopulla, 90-luvun. Luvun alussa, että kun alkoi ymmärtämään vähän noin vehkejen päälle, niin tää pikkupoikana nyt posket punaisena katsottiin. Mikä on tuommoinen lihaa? Kun pystyy se jäävä, se on semmonen homma, että se nousee sitä varmaan tasalle. Tasamaahan kun alat laittamaan, niin se varmasti nousee tuon takareuna ylös jossain vaiheessa. Oho. Olipa tulla sivuosuun tolopan. Siellähän joku tuota kyseli kommenttiosiossa, että mitä eroa on niin Suomella ja Ruotsilla. Niin jos tuota, minä käsitin oikein, niin puhutaan tästä autohommasta, kun siinä oli jatkokysymys.
alalle. Minähän tuota ensimmäisen kerran Ruotsissa olin 2005 se ison myrskyn aikaa ajokonetta ajamassa. Ja silloin jo hoksasin, vaikka yläasteella rimaa hipoen selvitin ruotsin. Olinpa vielä yläasteen ajan niin tuota viennousryhmässäkin, missä hittaasti yritettiin opetella no sen, että kudaa ja taksomykke, niin oppin 3 vuoden aikana. Niin semmoisella ruotsin kielellä tuli silloin 2005 tänne ja siihen vähän englantia sekkaan, niin ihmiset, että kuin oli ihmiset niinku ymmärtäväisiä täällä. Ja minä ajattelin, että herranen aika, että eihän tämä nyt mitkään paskempi maa ole tämä Ruotsi. No sitten heti perään 2007 tuli ajamaan puuautoa. Ja sekin oli niitä myrskyjä, se oli se toinen myrsky, päärimyrsky. Pikkusen olinko se jäi sen poltet tuota siitä aikaisemmasta reissusta päälle, niin kerkesin vähän opetella niin ruotsia ja tuommoisia perusjuttuja. Sitä alkoi ihmisten kanssa tulla toimeen ja hoksasin, että perunamahan on niin ystävällistä sakkia. Että ehkä vielä jonain päivänä sitten enempikin tätä ruotsihommaa. Ja niin se oli se ensimmäinen niin mieleen tulleen näistä asioista. Tämä ero on se, että ihmiset on niin paljon ystävällisempiä, semmosia auttavaisempia ja suvaitsevaisempia ihmisiä. En tarkoita nyt sitä, mitä kaikki kuvittelee sillä suvaakkihomman. Sillä on niin meitä suomalaisia. Ruotsalaiset ei ajattele suomalaisista, siis minun mielestä, vaan nämä on tietenkin minun mielipiteeni. Niin ruotsalaiset ei ajattele suomalaisista samalla lailla, miten suomalaiset ajattelee ruotsalaisista. Se on vähän niin kuin, se on niin aika iso tekijä se. Siellä on Suomessa ihan väärä käsitys tuota, minkälaisia ihmisiä ruotsalaiset on. Tiedätte varmasti tuota, mitä minä tarkoitan. Tarkoitan sillä hommalla. Millä sanalla niitä on kutsuttu aina. Niin olen sortunut itsekin teini-ikäisen. Niin, ykkösasiana on ihmiset. Ihmiset on niinku se yksi suuri ero, tai se ero. Sitten, no se meni se ihmiset kyllä sillä niinku yleiseksi, mutta tuota, no menkö nyt tähän puuajon hommaan sekin. Puuajon kautta minä tutustuin, tai niinku tottuunkin näihin ihmisiin täällä tutustuin. Sitten kakkonen on ihan ylivoimainen kakkonen, niin on tämä kiireettömyys ja aikatauluttomuus. Eli ei tarvi kelloa kytätä tuurin vaihossa, että kerkeenkö minä käymään viemässä kuitukuorman ja sitten sahalle vai laitanko minä nyt jo tukkikuorman ja menen odottamaan 4 tunniksi, 5 tunniksi sahalle, että tuota. Jos pääsis purkamaan. Täällähän se toimii sillä, että lyöt puut kyyttiin ja ajat sahalle ja puraat kuorman ja lyöt massakuorman päälle ja massatehtaalle tai toisinpäin. Niistä ei tarvista kelloa kytää.
hyväksi. Ja sitten puun vastaanotto. Siinä voi sanoa, että se on valovuojen ero on Ruotsin eduksi. Ne ei täällä ruukkaa pitää autoja välivarasto. Se on niinkö. Älyttömän iso asia ja se on niinkö yrittäjällekin hyvä. On tietenkin poikkeuksia joskus, mutta pääsääntöisesti sanotaan, että ei tarvi kuorman päällä tuntikausia odotella tuotantolaitoksien pihalla. Siinä ne, ja niitä on niin paljon niitä asioita, kun pitäis melkein joskus jossain liveissä höpöitellä ennemmin. Saapi siellä ottaa puheeksi tämän homman, niin pystyy sitten mitä paremmin tulee ne kysymyksiä. Ja miten päädyin alalle, niin minähän lähdin vain tuuraamaan. 22 vuotta sitten, oli se tammikuussa. Lähdin tuuraamaan, minä olin maasiirtohommissa. Metsäkoneen kuljettaja minä olen niin ammatilta. Vaan maasiirtohommissa oli. Sukulaismies kysyi, että tuutko ajamaalle ajokaveriksi puuautta nyt talveksi tuuraamaan. Oliko se joku sairausloma vai mikä se oli? No voi, minä tulla kokkeelle. Niin. Tässä sitä on vieläkin. Joo, sehän mulla tuossa oli äsken mielessä, kun minä selvitin tätä puun vastaanottohommaa. En minä ihan niinkö huvikseen sano, että se toimii se vastaanotto. Mulla on joskus ollut listakin siitä. Joku perjantai, lauantai, ilta osaat kirjoittanut listaa. Alumiinitölökki kädessä ja purkupaikoista niitä on. En muista nyt tarkalleen enää, siitä on niin monta vuotta aikaa, kun minä tein sen Sintlerin listan. Niin, Suomessa oli jotain 20 eri tehasta ja sahaa ja muuta purkupaikkaa, minne on puita ajanut. Ja täällä niitä Ruotsissa on kertynyt jo, mitä minä uskallan sanoa. On niitä varmaan joku 40 ja 50 paikan välillä kaiken kaikkiaan. Niin. On uskaltanut sanoa mikä ääne, että se ei. Ei Suomessa vaan toimi se tehas ja sahapää. Tietenkin on niitä Suomessa semmoisia paikkoja, missä ei käydä ja kääntyä. Mutta kun se on täällä enempi sääntö kuin poikkeus, että se on. Kuorma lähtee, kun meet kuorman kanssa pihalle. Mutta toimitus huomauttaa, että nämä on sitten vain minun mielipiteitä ja minun omia kokemuksia. Jollakinhan voi olla erilaisia kokemuksia, mutta joka on vähänkään lukenut alan julkaisuja, niin varsinkin silloin mitä myrsky aikana kirjoitti nämä, no sanotaan nyt Metsätranssi esimerkiksi lehdessä, kun haastattelivat suomalaisia, ketkä oli ajamassa puita myrskysavotoilla, niin kaikki taisi sanoa, ketä haastattelivat, niin että se on se purkuhomma on niin toimiva, että ei autoja ei pidetä
välivaraston. Mutta ei se ole vaan niin kuin minun mielipiteessä. Siinä on moneen autoilijan mielipide, ketkä on ollut ajamassa. Nämä tuuli ei lähde sievästi, niin ei tule 6 vahingoitu tuossa hirveästi. No peliä, tai peliä, ei kehty kovin korkean pinnan alkaa tekemään tätä, kun ne sullaa nuo lumeet alta vielä, niin. Nähän tulee tielle nuo puuttu. Yritetty tehdä tuommoista matalaa pinoa tänne. Ja kun ei oikein tohi niin kuin ääneen sano ihan kaikkea mitä ajattelee. Niitä joskus tuli sanottua tai kirjoitettua tuolla. Naamakirja puuajoryhmissä. Niin. Täyslynkkaus. Siis ihan totaalinen lynkkaus tuli siellä mitä kirjoittaa. Mitä nää tommosia hövoitetta, ei se voi niinkö pitää paikkaansa. Ja sitten siellä vaikka asian vierestä ja on kaikkea muuta kuin kirjoittelin, niin siellä tuli aina lynkkausta siitä eteenpäin, ei koskaan niinkään. Koskaan ollut niinkö kellään mitään positiivista sanomista. Kylmäviileästi vain eroa ryhmästä. Ja nyt on vuosia ollut sanonut ihan rauhassa, ei jaksa sitä helvetin vääntämistä. No. Ei kenkässä tullut kaasublogi. Niin en minä halua, että se tehdään niinku omasta tästä kanavasta niin mitta lynkkaussivustoa, missä tulee kaikki ne samat naamat kettuilemaan ja vinoilemaan. Ihmeen hyvin meni nyt. Se on yleensä kun tämmössä leveässä risteyksessä, kun perruttaa, niin pitää 30 kertaa käyttää ees. Sitten kun on semmonen henkilöauton kokoinen reikä, niin se menee sukkana Onko siinä se, että sitä lähtee vähän niinkö takki auki koko alun pitäenkin jo siihen perutushomma. Eihän tämä ole perkele, kun lyöpi R:n silmään ja ratin linkku, niin se menee sinne. Sitten se on linkussa joka suunta. Välillä näkyy kärrystä takavalotkin. En minäkään puhas pulumoni sen suhteen ole, että minä kyllä annan samalla mitalla takaisin sitten. Mikä pakko mulla on kuunnella. Ja pakko mulla on kuunnella tyhjänpäiväisiä länkytyksiä. Sitten tuli tämmönen avautumisvideo, mutta no minkä sille voi. Pitää sanoa mitä ajattelin. Voi kyllä sanoa, että kylläpä niinku mieltä piristää ja on fiilikset on kyllä tapissaan tällä hetkellä, kun noinkin yksinkertainen ja näppärä asia kuin uusi kärry. Nyt on semmonen niinku tulee vähän semmonen tekemisen meininki. Tuossa on ollut vähän mielimaassa monta viikkoa, se vanha kärry alkoi värkkäämään, se alkoi olla koko ajan pikku laittamista. Ja
No tuosta ei tuosta kärrystä nyt puutu niinkö. Puutu muuta kuin nostokoukut, niin ne varmaan saa ensi viikolla siihen ja. Sitten tilata tuo Optilinkki järjestelmä siihen. Tulee semmonen tuon kokoinen musta laatikko rungon kylkeen ja oliko se, että siitä piuha vajettiin, yksi piuha vajettiin EPS-boksille vain. Ja se tietokoneella, jossa, missä on pystynyt, se on Vapkon systeemi, niin missä on Vapkon tietokoneet, niin se pitää niinkö kuitata käyntiin se laite ja salasanat laittaa siihen ja akselipainot näkyy. Siihen pystyy mitä vaan laittamaan. Toimintoja, rengaspaineseurannat ja mitä kaikkea, onko ne jotain lämpötila-anturihommia pystyy laittamaan. Siinä on niitä valikoita vaikka kuin jumala, että voi. Tietenkin näkyy sitten se EPS-stä ottaa kaikki tievot, niin siihen tulee tietenkin runkonumerot ja paljonko on kilometrejä rullannut ja näkyykö ne käyttötunnit muistaakseni ja nää viime kesänä aion, meillä on yhdessä kärryssä on tuossa puhelimen ruuvulta näet sitten lastatessa niin tonnit, se on kyllä ja tarkka kuin mikä 43 tonnia kun laiton, niin se oli 42 ja 200 sillä välillä taisi olla ne painot. Semmoinen 500 tonni kun lastasi yli ja käsijarrun kun löysäsit sitten, niin vähän liikahti kärry, niin se muuttaa sitä lukemaa, vaan siihenkö tottu, niin sillä pystyy melkein aina lastaamaan samat tonnit. Se ei kuitenkaan kallis, itse kyllä suosittelen vahvasti sitä järjestelmää. Siinäpä se yö vierähti. Kello on, mitähän se on. Taitaa 4:30 on. Otetaan tossa. Ketingit pois. Nakata kenturaan nuo puut. Ja. Lähtee nukkumaan muutamaksi tunniksi. Miten se tuntui niinkin jo? Olis niskaan tulossa jotta. Ei oo. On ne sitkaata nämä aamuyön tunnit, varsinkin kun alkaa tuota päivät valakenemaan. Voi herranen. Pitää sinne hiukan laaleskella nuotin vierestä. Muutama voimakas karjasu päästä. Tämä jos liian pitkälle jättää tuohon. Pankkoja lähdet vetämään tuosta se tästä lokasuojan tuonne tipahtaa. Ja, no niin se on tuossa alle ajosuoja nokassa kiinni. Uusia valoideoita mieleen laittaa melkein tuo. Jos hyvät palakit on noihin kaikkiin keltaiset.
keltaiset töppävalot sivuun päin näyttämään. Se alkaa olla sitten ihan puukärin näkö. Tuo melkein kun tuoreessa maalissa on tuo aisa, niin saapi melko varroin tuosta mennä yli. Melko liukkaan tuntuneen. No, minä palan nakkelemaan nuo kapulat tuota kenttään.